No niin, testissä tänään Battlefield 1 ja sen nauhoittaminen, minkälainen tästä tulee. Mä en tiedä, onkohan se vähän isolla tuo peliäänet verrattuna puheääneen, mutta eipä mulla mitään järkevää sanottavaa kyllä olekaan. Vähän saattaa sajattaa veli. Hyvä tankki tuolla. Kukaan se hajos jotain. No tankit on vähän kun ne menee niin helposti hukkaan. Siellähän se näkyy piilossa olevan. Da drüben Speer. Oh, tämä menee niin tylsäksi. Tylsäksi gameplayksi, että olo. Das ist ein feindlicher Sturmsoldat. Oh. Tähän tulee noutaja kohta. Braucht jemand Munition? Nonni. Ois vaan pitänyt olla siinä Fjeltkaniissa. Kukkaa oot tulossa levyttää? Pitäisköhän sitä itse ottaa mediikki? We have lost objective apples. Mediikki täältä. Feindlicher Bomber, aufpassen! Bombaa! Sturmsoldat abgesichtet. Tuo kyllä tulee pää. Return to the combat area. Für dich, Kamerad. Erste Hilfe. We have lost objective Bot. Osuva. Heti kuol. No niin, nyt on näytetty, että ollaan paras mediikki ikin. Mä luin netistä, että täältä nämä. Mikä marksman pyssyt onkaan, että niissä ei ole sitä taskulampuefektiä. Tuskohan tämmönen trendsi, tällä pystyy vähän hyökätä päinkin. Vaikka se ei niin paljon damaa käytä. Mä kokeillaanpas pelata tällä Martinil Henrillä. Ja heti tämmönen bunkkerisota. Kauhia pauta. Oppi olemaan. We are losing objective apples. Oi voi. Hyvä kauhia snipun kanssa koittaa pointtia pitää yksikseen.
Skeste. Tää patrolikarbiini on... Taitaa olla ainoa ase... Missä on kiikari tällä... Tällä assautilla. Tuppas tänne sieltä. No. Sieltähän tulee. No niin, tipuu nyt vielä. Tankki kosauttaa sieltä. Justiinsa kun pääsee tuota niin... Näin kun sektori menee, niin... Koko vihollisen tiimi tietää, missä mä oon menossa. Oho! Pääsin vaan karkuun vielä. Se on rapaa. Rapaa pyssy. Ei se on niin just. Sai. Eikä yksikään kun ties. Go-bullettia. Siihen vielä osuus. Lajoo seinähän osuus. No niin. Suutariko siellä oli pesänsä, kun ei paukattu. Apua! Ovi kiinni. Noin. Kai sen vaan vois sen mediikin ottaa. Mikähän sillekin oli joku hifisti pyssy. Mikähän se oli? Oliko se tää RSC, mikä tappaa kahdella kuilla? Joo, tekee raakasti damakea. Mikä House of Lancaster, että mikä Lannisteri? Tattu cross. Rossimopo. Kehimet. Tahalteen pistooli. Sitiras! Mein feindlicher Panzer! Oho.
Sie mir die Wunde mal an. Hier, Mann, erste Hilfe. Flugabwehr, genau vor mir. Tämä pysy... Headshot bonus. Pitäisikö jos tää tuonne meni? Glaubt unsere Befehle? No, mega tykii se joku. Ei voi mua vastustaa, kun ammu. Soll ich dich wieder zusammenflecken? Erste Hilfe, nimm schon! Mikäli artilleritrukki siellä oli. Jännä vihuus, niput, niin ne aina, en tiedä onko ne pelannut sitten julkaisupäivästä asti, mutta päähän ne kyllä osuu hyvin. Tapasen Martini Henrille, se on hupane. Hupanen pikku pyssynen. We are losing objective Alpha. Tankit tulee joka puolella. Wir müssen das Ziel um jeden Preis halten. Niin! Melkein pisti istumaan. We have lost objective apples. Minkä se pointille? Tää on niin, että aina tuota niin väärässä paikassa. Oi! Kyllä Jufre sytii siihen liian kova. 3 HP. Ei siellä olisi elää. Mikä sieltä jytis? Nonni, ja sieltä tuli flare vielä. Feindliches Flugzeug, Jungs! Das Ziel da! Erobern! Erobern das Ziel! Flugzeug da oben! Taas on mennyt tuo paikka. Justiinsa kävi sen pallon. No siinä on kunnon luotisuoja. No niin. Pistettä vaan tulee. Ei mihin se mun luotisuoja on kajo. Meno vaan menee hullummaks. Niin sä hytän tällä. Pikku tykillä. Se näet joku löytyy jostain. We are losing objective Alpha. Jaa, haulikolla on vieressä. Pitäisikö sitä itsekin ottaa haulikko? Pitäisikö oikee vanhan kunnon vanha
osuu varmasti. Siinä ei kauaa mennä. Mitä on joku artilleri? Mikä tuo on? Putinin Garfieldi-auto jysäyttää päähän vierestä joku maksilevuukko. No niin! Spawni kasapanoksen mennä. Ottakaa snipuut siitä. Ei nyt ei kyllä okei. On se tarkkaavaisuushäiriö, niin ei voi ampua kovin tarkasti. Mitähän 60 elämää antaa? Onko se kyllä varmasti tunnus? Hei, hei, hei! Mitä? Tuolta? Millä logiikalla? Yllättävää hyvin meni rinnakkaispiippu, sehän oli. Vielä kun osuus onkin. Mä en tiedä, onkohan mulla tää senssi vähän liian iso. Vorsicht! Das ist eine ihrer Soldaten! 50 attackers remain. Tulee hyvä piste, he poikaset. Ei mihin. Sillä joo, se ei. Augen nach oben, bomba! Niin se. Feindliche bomba! On jännä, kun nää lentokoneet, ne ei ikään toisiaansa vihti tehdä mitään tänne, vaan keskenään vaan kilipaa pommittaa täällä. Äkkiä karkaa. Vittu, siinähän se saatana. Voihan Garfieldi trukki. Eihän ne osaa niille mitään tänään muut tiimillensä. Tuollakin yksi koodilainen afkaa spawnissa. Defended well. Now breathe deeply, men. Shout out. Olin mä neljänneksi paras, vaikka ei oikeastaan mitään aikaa saanut. Yourselves again, for our fight is not over. Onward. Ono varti. The enemy is being reinforced with an airship. Okei.
tukihaulikko. Näen tän. Pahan mulla muuten täällä nämä. Ettei vain tuota ne jäisi pullokaulaksi. Kaikki muut on tapissa paitsi FPS-rajoitin, muuten pyörii liian kova. CS jonnet ei ymmärrä. Hei! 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 Ei saa lähteä kartanolle sinä aikana, kun mä... Miten tää korjaa? Ei! Noni. Väärä nappi. Piti painaa korjausnappia painojeen. Oi voi voi voi, siinä olisi voinut tähän historiaa. Jos ei muuta, olisi pitänyt kamikatsettaa tuohon möbelin kylkeen. Eipä tuu kyllä oikeastaan paljon ikää nuolla lennettä. Mitä sä tuut mun niskaan? Kaikkiko mua vihaa? Kun olisi vaan rauhallisesti ruvennut tähtäilemään, olisi moneen kertaa kerennyt. Mitä P-rapun miehiä chattihuuta. Se pointille. Mulla ei tällä ollutkaan sitä AT-tykkiä. We have lost objective Charlie. Ota siitä. Sen nyt. We have taken objective butter. Winner. Äkkiä piilo. Hänestä on juuri mihinkään. We have taken objective apples. Joo, tätä näkyy sitä. Mikä? Ja päähän kolisee. Nää! We are losing objective apples. Pitäis koittaa tuota niin kehaaroja vähän tämä. We have lost objective apples. Tää on sitä pinnacle gameplay. Ah.
5/5. Nuiko tekis koko tiimi, niin oltais jo voitettu. Veteran Solodieri. Tätä. No, täällä on. Erober das Ziel dort. Mihun tiimi ampuu? KD-ratio 1. Nää vaan tykkää olla täällä. Bunkkeri saa. Soll ich deine Wunden versorgen? Gamer move pitää olla, että pärjää tällä. Bist verletzt. Ich kann dir helfen. Danke. Danke, jo. Ai tuo vai? Tää mikä sieltä on? Jos toi jätti, niin miksei sillä kukaan? Position, sie schwert eine Granate! Braucht jemand erste Hilfe? Vissi he korolla yskä. Erste Hilfe, greif zu! Bist du verletzt? Sinne vaan, että onkohan siellä joku, kaikki kuole. Dann kommst du auf die Beine. Ei selvästi arvostanut. Äkkiä karkuun. Kuollut mihinkään. We are losing objective butter. Tai kukaan ei mua killetti nakti. Oi voi. We have lost objective butter. No voi saamattoo skuon. Niin jää se lento ilmalaiva tippu niska. Here, erste Hilfe für dich. We have taken objective butter. Sie dürfen dieses Ziel nicht kriegen. Verteidigt das! Verteidigt das Ziel! Hier, erste Hilfe! Skuoria esää. Tökkimässä. Ja,
Mutta homma menee kyllä nyt niin jännittäväksi, että mä voisin lopettaa tämän kuvaamisen tähän. Tää on justiin tätä bunkkerissa asumista. Ellei sitä vaan tässä rämpötä eetä koko ajan, mä ehkä pääsen tuonne kyytihin jossain vaiheessa. Tai sisällä. Verletzt und sieh mir das an. Erste Hilfe, greif zu, Mann! Danke. Hyvä oma, pitäkää mut siinä, etten mä pääse mihin. Mä se slugihaulikko vois olla kova kyllä. Joo, ei täällä mitään enää. Mikä se ollut se? Katellaan.